oon täällä Laakkosen Skodan merkkihuollossa Herttoniemessä ja täällä on näköjään täys tohina päällä niin kuin pitääkin. Toni, mitäs kaikki hommia täällä hoidetaan? No me hoidetaan ihan määräaikaishuollosta kaikenlaisia korjauksia, niin alustasta moottoriin ja tuulilasikorjaukset ja vaihdot onnistuu meillä täällä. Ja sitten myös tietenkin tehdään kaikki kausiluontoiset hommat, eli renkaanvaihdot ja ilmastointihuollot. Pitäis vissiin nämä renkaat sitten päivittää talveen varten. Joo, eli aina aloitetaan meillä rengashommat siitä, että katsotaan renkaiden kunto, urasyvyys, sen jälkeen vaihdetaan renkaat. Jos asiakkaalla on säilytyspalvelu käytössä, niin valmistellaan sitten renkaat säilytyspalveluun varten. Niin tämä tieliikennelakihan muuttui tänä vuonna. Nykyään tieliikennelaki sanoo, että marraskuun alusta maaliskuuhun tulisi olla talvirenkaat talla, mutta se on ihan sääolosuhteista riippuen. Eli homma toimii niin, että mä ajan tänne Laakkosen Skodan merkkihuollon pihaan, annan avaimet, kesänakit jää tänne säilytykseen ja mä voin ajaa turvallisesti talvirenkailla ulos. Homma hoidettu. Laakkonen.